Morjeensta. Nyt ollaan täällä keskellä ei mitään. Voi minä sanoa, että on täällä Paljakanmäessä. Täällä on semmonen kuin Näläkäpuuks sanotaan. Semmonen paikka pitäisi olla. Mulla on tuossa opas, mutta se ei halua videolle varmaan. Siitä on joskus pulaa aikana niin pettua vuoltu siitä puusta. Joskus tosi kauan sitten. Siinä on kuulemma vuosilukukin, mutta en tiedä vielä näkyykö, eikä ole löydetty. Mutta me lähdetään ehtimään sitä. Mutta me lähdetään tosiaan ehtimään sitä. Niin katsotaan löydetäänkö me tuolta. Se on jossain tuolla päin. En tiedä itsekään, mutta lähdetään kahtomaan, niin pysyköhän kuulolla. Joo. No nythän se oletettavasti löytyisi. Se on mennyt aika huonoon kuntoon tämä näläkäpuu. Siitä on tosiaan ihmiset pettua vuollu. En tiedä sen tarkemmin tämän historiata, mutta joskus 1800-luvulla ilmeisesti. Siinä oli ollut kuulemma vuosiluku ja kirjaimet tässä jossain alla. Mutta tämä on nyt syöpynyt tämmöiseksi. Joku voi kommenttikenttää, yksi mies ainakin voi kirjoittaa sinne, jos sillä on tietoa tästä. Timolle terveisiä vaan. Se on tämmönen karahka. Ja tässä jossain on kuulemma ollut ne vuosiluvut, mutta se on syöpynyt tai lahon. Vielä se siinä seissä. On, mutta on tällä. En ole ikinä käynytkään täällä päin silleen liikkunut enemmälti täällä. On tämä. Tämmöstä. Männikkö. Kallion päällä kasvaa. Tuolla on hieno. Käydäänpäs kahtumassa vielä kun on. Kolo. Onko kettu kolossa? Näkyy tässä vieressä tuommoinen kolopuu. Tuommoinen jättiketty. Ei ole kettu kolossa eikä tikka. Sillä on varmaan siellä joku tikaonkalo. Mutta ei kai siinä. Siinä on näläkäpuu, se on ollut sitä pulaa-ajan touhuja. Joku, joka voi tietää enemmän asiasta, niin voi kommenttikenttään laittaa. Mut semmonen kulma on ollut täällä. Tuon puun luona. Mut eipä mitään. Palaa tähän uusilla videoilla ja morjensta.